Olen Janita Syrjälä, hevoshieroja opiskelija Helsingistä. Opiskelut loppu suoralla, että pitäisi valmistua tuossa vuodenvaihteen jälkeen. Hevoset on ollut mun elämässä ihan pikkutytöstä asti. Ja totesin, että eläinlääkäriksi rahkeet ei riitä, ei älyllisesti eikä tunnetasolla. Niin päätin sitten aloittaa eläinhieroja opinnot. Työ on rankkaa, todella rankkaa fyysisesti. Ei niinkään henkisesti, se on tosi palkitsevaa ja mielenkiintoista ja joka päivä oppii uutta. Eläimet on niin semmosia impulsiivisia ja antaa palautetta saman tien ja on semmosia sielun peilejä. Et hevoset on sinänsä tosi mielenkiintoisia, koska ne ei osaa puhua, ne ei osaa niin kuin ilmaista tavallaan kipua, että ne välttelee viimeiseen asti sitä. Ja se on ihanaa, että sä pääset auttaa oikeasti jotain eläintä, että sä osaat, sun pitää olla tosi semmoinen, että sun pitää tuntea hevonen hyvin ja osata tulkita sitä hyvin. Ja se on ihan mieletöntä, kun sä huomaat, että sillä sun työllä ja hieronnalla ja neuvoilla ja tekemisellä, niin sä saat ihan niinku huikeita tuloksia aikaa, että se positiivinen palaute ja kaikki se, että mitä siitä eläimestä näkyy, niin se on niin palkitsevaa, että sitä ei voi sanoin kuvailla. Ja vielä kun on kyseessä siis eläin, joka ei puhu eikä osaa kiljua tai huutaa tai mitään muutakaan vastaavaa, niin se on ihan huikeeta, että sä saat helpotettua niiden oloa. Ne kyllä antaa välitöntä palautetta, että jos niihin sattuu, niin ne saattaa vähän nostaa jalkaa tai peruuttaa tai katsoa sua vähän niin kuin, että mitä sä teet, että vähän niin kuin sattuu. Mutta se, että sä huomaat sen siitä sitten, että kun hevonen rentoutuu ja tuntuu hyvältä, se alkaa haukottelee ja pää laskee ja ne alkaa maiskuttelee ja usein saattaa nukahtaa ja pärskii. Ja, että ne kyllä niin kuin näyttää todella selkeästi, että miltä tuntuu ja onko fine vai eikö ole fine. Tämä on ihan mahtavaa ja tässä on tosiaan niin paljon kaikkea erilaista, mihin sä voit niin kuin suuntautua. Sä voit käydä kaikenlaisia eri kursseja, erinäköisiä hierontatekniikoita sun muita, niin se on tosi laajakäsitteinen. No hevosethan tarvii hierontaa ja lihashuoltoa ihan siinä, missä ihmisetkin. Urheilullinen ihminen, yleisurheilija, niin hevonen on aika kovan urheilun suorittaja, että se tarvii ihan siinä, missä muutkin, niin tarvii lihashuoltoa, että vältytään sitten revähdyksiltä tai ikävemmiltä vaurioilta. Se on ihan samanlaista kuin meillä ihmisillä, että se erotus on vaan se, että ne ei osaa kertoa sitä, että johonkin sattuu.